Ensimmäinen pako. Nyt menoks! Heitä se! Urvelo! On se ihme, että me ei koskaan onnistuta. Ettekä tule koskaan onnistumaankaan. Nimeni on Aivosalama. Ette huomaa sitä, mutta epäonnistutte tarkoituksella. Minä voin auttaa teitä. Sinäkö muka? Miten tuollainen rääpäle muka voisi auttaa? Mikäs lelu tuo sitten on? Se on heilurini, jolla hypnotisoin ihmisiä. Näytän teille. Häh? Katso heiluria. Kuuntele ääntäni. Sinua alkaa väsyttää. Olet vuorikiipeilijä. Jos se on noin helppoa, napataan inkkarin heiluri ja hypnotisoidaan vartijat. Uskotteko nyt? Katso tätä, kuuntele minua, sulje silmät ja avaa portti. Tiedät kyllä hyvin, ettei pöydästä saa poistua ennen kuin ruoka on syöty, Joe Dalton. Kyllä, herra. Vain minä osaan käyttää heiluriani. Ettekä sittenkään pötkisi pitkälle ennen kuin jäisitte taas kiinni. Siksi minun on hypnotisoitava teidät, jotta voitte elää uudelleen ekan epäonnistuneen pakonne. Ja sitten, kunhan onnistutte siinä, onnistutte myös pakenemaan täältä. Eikö sitä kannattaisi kokeilla? Ehkä herra Aivosalama on oikeassa. Muistelen nyt itsekin. Olemme epäonnistuneet kaikessa. Olkoon. Mitä tahdot palkaksi? Puolet kaikista ryöstösaaliistanne. Tää? No et saa. No, ei väkisin, jos kerran teille ei ammattilaisen apu kelpaa. Anna kun minä hoidan. Entä jos saat kartan, joka vie meidät salaiselle kätkölle? Se sopii. Tavataan illalla. Hyvää iltaa, herra Intiaani. Katsokaa heiluria, kuunnelkaa ääntäni, teitä alkaa väsyttää. Olette taas lapsia. No joko lupaat käyttäytyä? Hyvä. Ja voit jatkaa leikkejä. Paljon onnea vaan! Paljon onnea vaan! Leikitäänkö kauppaa? Tämä on ryöstö. Hei, on tosi rumaa ryöstää kauppias. No mitäs halusit leikkiä kauppaa? Huhu! Pääseekö mukaan? Lola, no juu, mä leikin sunkaan ihan mitä vain. Tämä on tosi nätti. Ja nyt se on minun. Wow! Look ja Lola, look ja Lola, Mutta kun look ja Lola on minun, look ja Lola, Lucky look ja Luke. Lola, look ja Lola. Loulahan tykkää lahjoista. Anna sille joku kiva lahja. Ei me tiedetä, mistä se tykkää. Mutta mä tiedän kolikoista, ja me pojathan hankitaan niitä ja sassiin. Eipäs taas tehdä kolttosia tai saatte katua. Paljon onnea vaan! Paljon onnea vaan! Vapauta meidät, taide on mennyttä! Nyt saa jo luvan riittää. Lopettakaa heti tuo ilkeily.
itketä. Muori! Missä sitä ollaan oltu? Me käytiin pellimässä kaikki kyläkaupan kolikot. Miksi te niin teitte? Sehän on lain vastaista. Averel kulta, oletko kunnossa? Joe halusi antaa ne Lolalle lahjaksi. Missä Lola luuraa? Hänen äitinsä ja isänsä hakivat hänet. He muuttavat pois. Hänen isänsä aikoo avata pankin toisessa kaupungissa. Niinkö? No sitten ryöstän kaikki pankit, kunnes löydän hänet. Ja se oli siinä. Nyt voitte paeta täältä ilman ongelmia. Ja tässä lupaamamme kartta. Hei! Vapauttakaa meidät tai kadutte! Katsokaa heiluria ja matkaa kohti! Heti! Daltonien säästöt ovat pian minun! Ihan epistä! Se inkkari ei ollut mitään muuta kuin petkuhuiputtajaa! Oh? Näyttää pahasti siltä kuin minua olisi vedetty nenästä.